No niin, Anssi, sehän meni hyvin. Miltä hyppy tuntui? Ihan hyvältä kai se tuntui. Että oli tosi siisti vetää, kun jätkät pohjusti ja hyvin tuohon alle jo. Ja tietää, että ollaan ihan hyvin vielä kisassa mukana. Että oli siistiä nyt vielä, kun on näin hyvin ryhmää paikalla ja kova kannustus, niin on tosi siisti vetää. Uskotko, että pystytte nousemaan toisella kierroksella palkintopaalille? En mä tiedä, katsotaan nyt mikä tässä ero tulee. Että tuskin me nyt sitä ruvetaan niin kuin hirveästi miettimään, vaan jatketaan vaan bileitä tällä tavalla, niin kuin tähänkin asti vedetty. Minkälaiset olosuhteet oli? Hyvät. Ja yleensä antaa lisäpotkua? Joo, tosi paljon. Jes, kiitos.